No tässä on Miina Laukkanen, moi. Joo, mä olisin semmoista halunnut tietää, että onko teille mahdollista päästä tutustua työelämään ja tienaa kesätyöharjoitteluun? Joo. Siis joo, mulla on sanottu, että siitä saa lisätietoa oman alansa toimialaliitoista. Joo. Siis joo, tämän mallin kautta on mahdollisuus saada vissiin jo niin kuin 7-luokan jälkeen kesätöitä ja sitten totta kai se helpottaa niin kuin seuraavina kesänä töiden saantia. Joo. Juu, tästä numerosta saa mut kiinni. Noni, kiitti, moi. Se ei ollut kuullutkaan koko tuosta tutustu työelämään ja tienaa mallista, mutta se lupasi selvittää. Eli kannattaa vaan rohkeasti kysyä, koska ei ole olemassa mitään semmoista listaa niistä yrityksistä, joka käyttää tuota mallia. Mutta mistä tässä nyt siis on kyse? TTT on yhtä kuin tutustu työelämään ja tienaa. Jo 14 vuotta täyttävällä on mahdollisuus saada kesätöitä ja työkokemusta, jolla saa seuraavana kesänä helpommin töitä. Riittää, että täyttää 14 vuoden loppuun mennessä. Yhtä hyvin voi olla vaikka 17-vuotias. Sun täytyy olla peruskoululainen, kymppiluokkalainen tai lukiolainen. Pointti on siinä, että sulla ei saa olla tutkintoa, etkä opiskele vielä ammattiin. Aiempaa työkokemusta ei tarvitse olla. Harjoittelupaikka täytyy etsiä itse kysymällä yrityksistä, joihin haluaisit töihin. Osa yrityksistä hakee suoraan TTT-malliin harjoittelijoita. Kesätyö kestää 2 viikkoa ja siitä saa palkkaa noin 335 euroa. Summa vaihtelee hieman. Eli tähän pätee kaikki sama kuin muutenkin kesätöiden haussa. Eli kannattaa olla rohkea, lähettää hyvä hakemus ja kysyä vaikka tutuilta ja sukulaisilta apua. Ja sitten jos sä haluat oikeasti tietoa tästä lisää, niin käy sivustolla kunkoululoppuu.fi ja sieltä etit semmoisen osion kuin kesätyö.